Tästä alkaa kuukauden mittainen rykäsy Kanadassa Subarun takakontista. Ajoin Goldeniin. Otin muutamat torkut matkalla ja aamulla Rogers Passiin. Otin tällaiset pikaset powernapit Goldenissa ja nyt lähdin ajamaan kohti Rogers Passia. Rogers Pass on Goldenin ja Revelstoken puolessa välissä noin tasan, pikkasen lähempänä Revelstokea. Se on tän Highway 1 varrella. Kun pääsen tonne Rogers Passiin, niin sieltä täytyy tehdä paperityöt valmiiksi, jotta on lupa mennä laskemaan ja pysäköimään siinä Rogers Passin kansallispuiston alueella. Sitä varten täytyy ennakkoon tehdä sellainen kysely tai mikä nyt lienee visailu netissä, koska siellä lumisadepäivien jälkeen tapahtuu tykistöammuntaa, niin tietää, että miksi jotkut alueet on suljettu ja milloin joillekin alueille ei saa mennä ja mitkä on sellaisia alueita, mihin ei koskaan saa mennä. Tästä Goldenista on noin, sanoisinko 70-80 kilometriä Rogers Passiin. Ollaan vielä Albertan aikavyöhykkeellä. Tässä tulee tää aikavyöhykkeen ylitys jossain kohtaa. Kun kello on nyt täällä Albertan puolella 7, se on Rogers Passissa 6. Siellä tehdään päivän lumivyöryasiat tai näiden alueiden avaamiset. Ne tehdään tossa joskus 7:30-8 aikoihin. Niin kun hyvissä ajoin on liikenteessä, niin on mahdollisuus skoorata parhaat lumet. Siinä on päivän tilanne. Rogers Pass on jaettu tällaisiin alueisiin ja jokaisella alueella tehdään omaa lumen alas ampumista ja tänään kaikki alueet näyttäisi olevan kiinni, mutta tosta pääsee pujahtaa tänne näin. Sille tänään pääsee kuitenkin mäen laskuun. Toinen paikka, missä pääsis laskemaan, on täällä tosta vähän niin kuin muutama kilometri Revelstokea kohti. Ja sit sisään. Muodollisuudet hoidettu ja samalla sain vähän infoa. Tänä vuonna ei ole ihan liikaa tullut lunta Rogerissa. Ei kukaan ei tiedä minkä takia. Pitäisi olla lanina vuosi, eli hyvä vuosi tälle seudulle, mutta näin ne vaan on. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Onhan tässä näitä päiviä taitettavaksi. Menen tuohon taakse huoltorakennukseen nyt vaihtaa gearit ja sitten siitä lähden varmaan länkyttämään. Eiköhän tänään jotain kuitenkin mäenlaskuun viittaavaa pääse tekemään. Jos joku on Rogers Passissa ollut, niin tunnistaa varmasti tämän sillan. Tää on ehkä niinku yksi mieleenpainuvimmista hetkistä. Lunta on kaikkialla paljon, ei ehkä tänä vuonna taaskaan, mut niinku pyöreät lumipatjat täällä näin tän puron ympärillä. Tämmönen aika viimeaikainen kyllä. Ei näytä menevä skinnausjälkiä tästä ohi. Onkohan tapahtunut tänään? En tiedä. Kyllä tää noin niinku periaatteessa täällä on ihan ok määrä lunta. Nätisti vielä näitä puskia näkyvissä, mutta nää nyt niin haittaa. Tää kun tulisi 40 senttiä. Tämä olisi ihan erilainen tää mesta. Joo. Tässä on tällaisia ihan hauskoja pikkulaskuja. 200 vertin siivuja.
joita ei kukaan laskenut, niin ajattelin, että aloitellaan nyt tässä näin, niin se saa vähän jalkoja auki tosta lento- ja ajomatkasta. Lunta tulee, jos loppukommenttina tähän laittaisi, mutta tästä mä lähden työntää alaspäin. Löytyy oikein mainioita tällaisia metsäsuutteja. Ja mahtavaa, kun nyt on taas niin kuin tänäkin vuonna on normaalia vähemmän lunta. Kohtaan tietysti tää alkaa olla varmaan se normaali. Kun tässä on nyt, viime vuonna oli tosi huono lumitalvi täällä ja toissa vuonna kun olin täällä oli about saman verran tänne tullessa. Ja silloin oli huono lumitalvi. Näin ne sano. Ehkä nää vaan muistelee jotain menneitä aikoja. Mut niin, kun ei ole liikaa lunta, niin kaikki muodot on niinku tuplasti isompia. Sitä on aivan hädässä ton hiihtämisen kanssa, kun ei ollenkaan tiedä, että miten pitäisi laskea. Ihan mahtavaa, kun ei vaan osaa. Niin. Sukset alamäkeä ja ne kummut, ne tulee. Se on kuin laskis kumpareita, mutta epäsäännöllistä isoa ja vielä vähän huonolla näkyvyydellä. Niin ihan sairaan makeeta.